Pekka. Mä oon Tiia Niuranen ja mä työskentelen täällä Lahden Diakonialaitoksella Yhteisökärpänen-hankkeessa yhteisökehittäjänä. Mun työhön kuuluu täällä Lahdessa Kärpäsen asuinalueen kehittäminen yhteisöllisyyden näkökulmasta. Eli käytännössä mä autan alueen ihmisiä rakentamaan heidän lähiyhteisöstään mielekkäämpää ja viihtyisempää paikkaa elää ja asua. Ja toteuttaa semmoista merkityksellistä elämää siinä omassa lähiyhteisössä. Moikka, mä oon Uusitalon Niina ja 3. vuoden sosionomi-opiskelija Läpä-ammattikorkeakoulusta. Miten sä, Niina, innostuit suorittamaan opintoja täällä osallisuuskorttelissa ja mikä opintojakso sulla oli kyseessä? Kyseessä oli tällainen opintojakso kuin Civic Activity, joka mulla oli jäänyt äitiysloman takia välistä ja sitä ei nyt sitten enää läpi tarjonnasta löytynyt, niin jouduin sitten kehittelemään niin vaihtoehtoista tapaa suorittaa tätä opintojaksoa. Ja tähän opintojaksoon kuuluu olennaisena osana tämä vapaaehtoistyön osuus. Ja sitä lähdin sitten Dilalta selvittelemään, että missä voisin sitä sitten tehdä ja päädyin tänne 1+1 mentoritoimintaan vapaaehtoiseksi. Mutta tästä vapaaehtoistoiminnasta saa vaan sen 2 opintopistettä, joten vielä 3 siihen tarvitsin sitten lisää. Ja sitten mulle ehdotettiin itse asiassa sieltä niiden mentoritoiminnan valmentajien toimesta, että jos lähtisinkin tähän osallisuuskortteliin sitten suorittaa ne loput opintopisteet. Ja sieltä mulle sitten itse asiassa tarjottiin 3 eri vaihtoehtoa, että mikä mua kiinnostaisi. Ja niistä kiinnostamin sitten oli niinku tämä yhteisökärpäinen hanke ja korttelivalmennus. No, mitä tämä opintojakson suorittaminen konkreettisesti tarkoitti sun kohdalla? No, mun kohdalla se tarkoitti sitä, että mä lähdin mukaan tähän korttelivalmennukseen, että ihan käytännössä osallistuin aina näille valmennuskerroille. Ja mun tehtävänä siellä oli niinku havainnoida tätä valmennusprosessia ja sitten kirjata sitä niinku ylös. Ja sitten matkan varrella tämä muotoutui niin, että mä siitä sitten niinku kirjoitin sen tämän korttelivalmennukseni sellaisen valmennusmallin, joka on nyt sitten sellainen raaka versio tästä valmennusmallista ja prosessista ylipäätänsä. Ja sitten myös loppunäyttönä tein sellaisen blogitekstin, joka julkaistiin sitten tuolla Dilan nettisivuilla ja siinä sitten vähän kuvasin tätä, mitä se oli sitten merkinnyt näille valmennukseen osallistujille ja millaisena se oli näyttäytynyt se koko valmennus sitten. No, mitä Tiia sitten sinun työsi kannalta tarkoitti se, että mä olin suorittamassa näitä opintoja täällä työelämässä? No, mähän sain tosi paljon ihan semmoista konkreettista apua ja hyötyä siitä, että sä olit mukana tätä korttelivalmennusta havainnoimassa. Ja kun me eka kertaa nyt pilotoitiin tätä korttelivalmennusmallia, niin oli tosi mahtavaa, että siellä oli joku havainnoimassa ja kirjaamassa tosi tarkkaan ylös, että mitä siinä ryhmässä ja siinä valmennuksessa tapahtuu. Et sitä mä en olisi pystynyt tekemään, koska mä keskityin sitten siihen ryhmän ohjaamiseen. Ja myös se blogiteksti, joka julkaistiin Dilan nettisivuilla, niin se on mun mielestä semmoinen hieno kuvaus siitä valmennuksen merkityksellisyydestä niille osallistujille. Ja mä uskon, että se kannustaa myös uusia osallistujia mukaan jatkossa tähän meidän korttelivalmennukseen. No, kerro vähän, että minkälaiset asiat olivat sulle merkityksellisiä tällaisessa suoritustavassa ja miten sä onnistuit niin tosi hyvin? No, kyllä mulle niin kuin sopi tosi hyvin tällainen tapa suorittaa opintoja, tällainen hyvin käytännönläheinen, että pääsee ihan sinne työelämään. Ja jotenkin tosi ihanaa oli se, että pääsi kohtaamaan asiakkaita ja niin kuin kiinni sinne asiakaspintaan, että jotenkin se motivoi niin kuin ihan eri lailla. Sitten tosi laajasti tässä niin kuin matkan varrella perehdyin erilaiseen lähdeaineistoon ja teoriatietoon ja sitten sitä pääsi hyvin soveltaa tässä käytännössä. Että koko ajan oli sit sitä peilauspintaa, mihin niinku peilata sitä hankittua teoriatietoa. Ja sitten tietysti yksi tärkeä osa oli niinku siinä tässä ohjaajana, että jotenkin annoit tosi vapaat kädet ja niinku luotit, mutta sitten kuitenkin tarvittaessa niin sain neuvoa ja tukea. Ja mun mielestä meidän yhteistyö toimi tosi hyvin tässä. Mitä hyötyä sä ajattelet, että tästä kokemuksesta voisi olla sulle tulevaa työelämää varten? No, kyllähän tämä vähän avasi silmiään siihen, että mitä sitä oikeasti niin kuin haluaisi sitten tehdä, että jotenkin tosi innostunut on tällaisesta hanketyöskentelystä ja sitten jotenkin
tässä ymmärsi niin kuin tavallaan sen teoriatiedon ja käytännön yhdistämisen, että miten tärkeää se on, että jos tavallaan perehdyt vaan teoriaan, mutta et pysty viemään sitä ollenkaan käytäntöön, että miten se silloin jää niin kuin vähän irralliseksi, että se jotenkin niin kuin korostui tässä tosi hyvin. No, miten sä, Tiia, ajattelet, että tällainen suoritustapa valmistaa opiskelijaa sitten työelämää varten? Mä ajattelen niin, että varmasti tämmöinen kokemus ihan tämmöisestä oikeasta prosessista ja siinä työskentelyssä, niin antaa semmoisia valmiuksia ja varmuutta opiskelijalle tulevaisuutta ajatellen. Ja se, että opiskelijana pääsee ohjatusti ja tuetusti harjoittelemaan, niin se on myös aika semmoinen herkullinen tilanne, että ei tarvitse olla vielä valmis, vaan voi oikeasti saada tukea ja neuvoja sitten siihen matkan varrelle. Ja myös semmoinen oppi siitä, että miten tämmöistä valmennusmallia lähdetään kehittämään alusta asti, niin mä luulen, että tämä on aika ainutlaatuinen tilaisuus, että pääsit tämmöiseen mukaan. Ja uskon, että siitä on varmasti sulle jatkossakin hyötyä. No, mitä sä haluaisit sanoa sitten niille työkavereille, jotka miettii niin kuin opiskelijan ottamista osaksi tiimiä, että suorittamaan näitä opintojen osallisuuskorttelissa, niin mitä haluaisit teille sanoa? No, mä en voi tietysti muuta kuin hyvin lämpimästi suositella, että ottakaa ihmeessä rohkeasti opiskelijoita mukaan tekemään oikeita työtehtäviä ja antakaa heille vastuuta, että siitä hyötyy sekä opiskelija että työnantaja. Ja työpaikkaohjaajana mä koen, että aina itsekin oppii jotain uutta, kun ohjaa opiskelijoita. Ja myös se semmoinen tähän prosessiin liittyvä vuoropuhelu, mitä me käytiin keskenämme ja sitten myös LABin opettajien ja osallisuuskorttelin työntekijöiden kanssa, niin se jotenkin syvensi koko tätä prosessia. Eli se oli tosi semmoista antoisaa ja ajatuksia herättävää. Ja työpaikkaohjaajana mä koen, että opiskelijaohjauksen se aika, mitä mä käytin, niin mä sain sen kyllä moninkertaisesti takaisin, että se hyödytti niin paljon mua tässä hankkeessa, etenemisessä ja tässä korttelivalmennuksen kehittämisessä. Ihanaa, kiva kuulla. No, miten sä ajattelisit, että jos sä mainostaisit näitä opintoja, mitä voi osallisuuskorttelissa suorittaa, niin miten sä mainostaisit niitä toisille opiskelijoille, jotka ehkä miettii, että lähtisikö tällä tavalla toteuttamaan opiskeluja? No, ehdottomasti kyllä niin kuin suosittelen tällaista tapaa niin kuin toteuttaa niitä opintoja, että siis tästä saa mun mielestä paljon enemmän irti kuin tavallisella opintojaksolla ja oppii ihan erilaisia niin kuin taitoja, mitä siellä tavallisella opintojaksolla, että niin kuin itsekin tässä niin sain myös niin kuin ohjauskokemusta ja vuorovaikutustaitoja pääsee kartuttaa ja just se ihmisten kohtaaminen ja muutenkin niin kuin yhteistyötaidot ja paljon kaikkia sellaisia työelämässä niin kuin tarvittavia taitoja, että mun mielestä tosi sellainen niin kuin laaja se, mitä tästä niin kuin saa, että ei voi kuin suositella, että rohkeasti mukaan vaan.